Collini vielä mukaan. Uudestaan heritty. Ottaa pistää Collinia juoksuun, saa itse kuitenkin katkon. Lähtee itse kokeilemaan ja siellä on. Häksit lähtee rakentaa rauhassa peliä, ei lähde höntyilemään. Heritty löytää Kunnaksen, pistää peli kahteen. Laitaan Kuisma laittaa, menettää. Jälkeen uusi katko, Kunnas tulee löytää Elpelleri. Elpelleri hakee uudestaan Kunnaksen ja Kunnas pistää siinä. Hakee takatolpalle Kunnasta, mutta vähän PP pääsee väliin ja Pennaselle pallo. Siihen Heritylle lyhyen. Tää Kunnaksen laidasta lähtee itse haastamaan. Tulojakin hyviä ja sieltä pistää pelin. Kannalta, että pääsivät tähän koronakuplaan reenaan lainomaisia liikkeitä, kuvioita. Et paljon harjoittelua nyt vaatii, että saa noin futispelaajat tähän futsaa maailmaan. Kyllä, sieltä tulee Kunnas haastaa itse, saakin vielä pallon itselleen ja pistää pelin. Se on ihan hyvä, että ihan kaikista pienimpiä ei otetakaan. Saa hyvät väännöt kuitenkin pelin aikana ja Kunnas pääsee tähän ja siinä ihan täysi. Tekeekö Kunnas kuudennen maalin tästä? Vauhti on ainakin sen mukainen, että kova tulee. Ja kyllä keskelle maaliin ja Kunnakselle pystyy, mutta menee aina Pennaselle asti. Heritty. Okei, Soli toiselta laidalta. Soli lähtee itse haastamaan keskelle, saa videttyä pallon ja pistää yläkulmaa. Lahtinen. Lahtinen pelataan pallosta, Räisänen sieltä vetää. Kokeillaan jotain muutakin. Ei se mitään, Kunnas uudestaan. Okei, Collinin alta. Okei, Heritty. Tulee itse laitaa pitkin, haastaa keskeltä. Pistää etutolpan kautta sisään ja haetaanko luuppi? Kyllä haetaan. Siivari. Tuommoinen reidellä haltuun, mutta ei onnistu. Okei, Ekholm. Ja pistää pelin 10 heritty. Hakee Kunnasta. Okei, Jussila. Hakee hyvä veno ja Jurvalta. Hasa pääsee tähän väliin. Jussila. Ja Lahti sen uudestaan. Ekholm toisen laita. Huono haltuunotto. Ja sen jälkeen toisen maalin ja tuplaa tämän hetken maali saldonsa. Ylinen kokeilee Ekholm edessä. Ekholm saa pallon itselleen. Hakee syötöllä ja löytää Jussilan takatolpalta. Ja Raikko pallon takana. Hakee Jussilan, löytääkin sen. Okei, Raikko ja pistää itse vielä. Kunnas veti keskelle maalia, mitä tekee Säde. Joutuu ekstra minuutin istumaan penkillä. Säde löytää toilta puolta Rasvan. Okei, Tuomaksen. Pistää vielä Pennasen puikoista ja kaventaa tilanteeksi 13. Raikko ei ihan odottanut tällaista. PP saa ilmaiseksi pallon. Säde. Siivari. Ja Rasva. Epäonnistuu. Ja Raikko. Saa Elpellerin mukaan ja Elpellerin.